julkispallo. No niin. No niin. Nyt alkaa olla vähän geeniä tässä hommassa. Tuolta tulee rokki. Tuolta noin. Tuolta huoneesta vai? No. All right. Sitten tulee tänne tota. Tossa on RM Octamaikki. Etuasteet 8GBistä ja muunni. Fireface, meidän interfeissi. Sitten on eli välinaama. Välinaama, joo. Sitten tota, armeen tota, Adi 8 tosta pöydästä, nyt käytetään jotain. Sitten tota, tossa on vielä TL-audio 5051, täällä tehdään lauluja ja jotain tollasta noin. Mennään tonne läppäriin. Ai niin, sit tässä on talonkamoja. Näitä me ei käytetä. Me ei osata käyttää. Niin, me ei osata käyttää. Sitten se menee tonne. Sitten se menee tossa tota AD:n kautta HD:lle. AD:n kautta HD:lle. ADHD. Ja tota ADHD. Ja sit tota Logic, mitä mä en osaa käyttää. Joo. Kyllä me tää varmaan sit bonuksessa laitetaan sinne CD:lle vaan. Leikkaamattomana. Tässä teille. Again, Gila monster came up and asked me, I don't know why I waited, I just had urge to see. Kyllä me mentiin, tehtiin enemmän kuin olisi yhdessä päivässä tarvinnut tehdä. Aivan paskana vittu. Jossain jatkuilla heille. No, nyt sit ampuu. Ja nyt on ollut kyllä ihan hyvä soundi, kun kaikki, tossa ei nyt sellaista niin mitään sit hazardia kaikki toi. Peltit on hyvät. Jes, nyt on mono. Joo. Nyt on monot. Köyhä poja. Niin on. Ja lähtee. Ja. Miten se kuulosti? Oliko se vieläkin vähän, alussa oli ehkä vähän epä... Ja se mun mielestä hirveästi kyllä epiksessä on ollut. Voitko se vetää vielä toisen backupin? Edetään yksi vielä, niin kun on tämmönen lämpöisempi. Okei, hyvä. Näin. Pahamaininen kuolematron. Äsken niin näin tässä tälleen, että silloin sit tulee vähän. Tulee kanssa vaan niin kuin ehkä näin, niin kuin teet sä paremmin tuo kuvia. Joo. Eli ylhäällä täällä.
Haittaako sä Tuomas, mä kuvaan sun vihellys olla? Ei lainkaan. Hertsikan studiossa oli semmoinen dynaaminen toi Shure SM7. Joo. Ihan sika hyvä. Joo. Mikki. Se oli aika hyvä. Radio mikki. Oletan vaan sillä, että tuo pop-filtteri on vähän kauempaa, että se niinku tavallaan ehtii levähtää se ääni ja muuta. Elikkä siis? En mä geinaa tuolta sit vitusti. Kuinka kaukaa me vislaan? Vedät suoraan päin, mutta niinku laitetaan tää perus vuoksi. Voi tulla vähän lähempäänkin, mutta silleen katsotaan, että se... Jos on tosi lähestä pop-filtteriä, niin sit se ei vaikuta niin paljon. Joo. Se eka voisi ottaa uusiksi, oli jotenkin vähän. Pidätit koko biisin. Mä todella oikein pakko. Tässä on kyllä vähän liian korkealta. Eikö se on just se juttu. Nyt ei tietenkään lähde. Tein tästä tosi ankeet zoomaus tähän messiin. Thank you.
in stores, buy it or die. Kuolemat. Vaikka sinne heittää toi musapauha tuolta tausta. Joku diskais äkkiä, joku kuolemat ron... Milko kuolemat ron antaa pipo silmillä. Smetsi pipo. Se on blehat vielä. Joku pipo. Täällä on pipo. No, ei blehoa kyllä jo. Jashafferi ei jo. Nyt on kyllä kova. Noni, pat tulee. Making of. No, mitäs tää nyt menis? Kyllä se oli jotenkin alaspäin, tiedätkö? Mut sopii jotain meistä, tää on niin näin päin. Noni. Okei, lähtee. Okei, laita kovalle, et kuuluu. Tää on niin vittumaista puuhaa. Sit kun musta tulee iso rokkitähti, niin mulla on oma bassotekniikka, joka tekee kaikki tämmöstä koiraa. Mitä sä luulet? Katoppa. Täällä on tää, siis tää systeemi, ne laitetaan tänne. Ja ne ei niinku pysy silleen tämmöses asennossa, mutta ei kai se haittaa. Mä uskon, että sillä on väliä, miten päin toi pallura tuolla. Niin, jos se liiku sieltä, niin se varmaan... Niin. En mä usko. Niin, ei siinä varmaan ole väliä, miten päin. Mitäs tässä?
Taso on vielä vähän heikko. Onko luureen sama matsku kuin aiemmin? Ja. Hyökkä mulle taas. Kun... Joo. Ei muuta kuin leikkaus pöydälle sitten vaan. Yksi jää. Voi vittu. Okei, yksi vielä. Basistin toive. On pressit kapulat siellä. Koska nyt vaan jo muistaa se yhden kohan. Biisi, koska mä oon tosi vitu ohuit. Näissä on paras soundi, mut nää niinku... Nää ihan syötyi tän biisin jälkeen. Mulla on muuten sun yks. Näytän kaupan. Näissä on hyvä toi Laps Laps Sound. Joo. Muuten ok, mut basisti ei osaa soittaa. Jauha. No. Yeah.
Tässä on meidän konehuone. Tää on ihan kauhea. Ihan hirveä. Setti. Johtoja. Johtoja ihan vitusti. Ja kukaan ei tiedä, mihin ne menee. Pääset sä et tiedä. Marska voi tehdä tästä loppuduunin. Se on tässä esittelee vaan vehkeä täällä. Rumpumikki hässäkkä. Kuten näkyy, meiltä loppu tota noin pikkustäntit vaan kesken. Eikä niin vähäkään. Mut tosi perussetti. Periaatteessa perussetti. 5-7, joka on sahapuru. Sitten siinä on toi senku. Mikä toi on? Sano nyt. Se on joku 908. 908. 5-7, sit 98 tomeis. Paitsi tuolla opus. Opus tuo ihan isoimmas. Jee. Yeah. Sitten on peltimikkejä. Kaksi senku tollaista. Pikkukaapulla ja Pro 370 sauna on oikeesti aika samalla. Vähän tummempi sauni. Sitten tuolla oli tuollainen haastattelun mikki, mutta se me päätettiin olla käyttämään, koska tämä on vähän liian pieni huone. Tämä on liian pieni huone, mutta tämä setti oli jotain aika. Seinä tulee vastaan. Sitten on... Ai niin, nyt pitää tehdä tähän näin. Joo, laita tuo valo päänsä, näyttää hienomman. Eli tota, meillä ei oikein ollut tota... Dirboxen me käytiin tänä aamu hakea sounda tästä ystävällisestä liikkeestä sounda. Painos. Dirboxeen saatiin yksi tommonen saman firman toinen tommonen aktiiviboksi bassaa. Paljon parempi kuin mitä tavas löytyy. Ja sit tota, tossa on mikro. Sano vielä se kameralle. Paljon parempi kuin mitä tavas löytyy. No niin. Eli soundata.fi. Hyvältä soundata. Sitten tuossa on Miko hässäkkä. Siitä mä en osaa sanoa yhtään mitään. Kuulostaa hyvältä. Jee. Yeah. Noit ei vitti avaa, mut... Tuossa ehkä saa kuvaa, mitä tää tuosta no niin. Siellä on nimeltä mainitsemattoman merkkinen 4x10 kaiutin kaappi. Mikitetty jollain nimeltä mainitsemattomalla mikrofonilla. Tulee bassot. Sitten tuolla on skebakaappi. Jollain... Sitä saa häiritä. Se on nyt, jos pitää lounasta. Se on nyt, niin, siellä on nyt siesta meno. Saanko mä mainostaa mun sponsoreita? Joo. Balbex. Tsekkiläistä laatua. Älkää ostako... Jos ostatte Balbexia, älkää ostako pyökkisiä kapuloita. No paskaa. Ostakaa hikkorikapuloita. Pro 1 malli. Terveisiä Lappeenrantaan. Sitten italialaista laatua Tamburo All Maple Shell 18 basari. 10 etutomi, 12 lattia tomi, 14 lattia tomi. HHX Explosion grassit tässä ja tässä 18-20. Staggin helvetin ärsyttävän huonot haikat ja helvetin hyvä Sabianin handhammered 8-tuumainen splashi. Saaks kiroilla? Toi on oikeesti ihan vitu hyvän kuulon. Antti digga. Ja tota... Täällä näin, a.k.a. Childian Z Custom Medium Crash stäkättynä jonkun tosi huonon raidin päälle. A.k.a. rähinäpelti. Januksen basarispedaali. Janus. Janus. Ja. Siinäpä se. Terveisiä vaan. Mikä se kaupan nimi olikaan, mistä mä hain? Soundstore pojille tamburo toimii. Toimii oikein. Maksan velan, kunhan mä vähän rikastan. Se siitä. Semmosta. Meillä on muuten alamikki siirtynyt tuolta smaresta. Noniin. Ihmisen ikävä toiseen luo, bändi. Venäa. Vihreä.
No niin, mikä biisi on leijas? Pohjat. Juustoinen kuu. Juustoinen on meininki ja juustoiset on ju biisit. Juusto on hyvää. Juustolla pysyy tiellä. Drums, kyllä. X. Myrkyn vihreä X kertoo. Bass, kyllä. Saiks bassistikin raksin? Sai. Myrkyn vihreä raksi kertoo tarinaa. Raaka totuus paljastuu. Juustoinen kuu on nauhoitettu ja kaikki on otiloisia. GTR. Jee. Yeah. DDR. HCDC. Mitä näitä nyt on? Biisi on purkissa. Biisi on purkissa. Joo, se on siinä. Se on Yeah.
Tää näyttäis nyt siltä, että näyttäis nyt tältä. Että täällä aika maailman streittareita on pyörinyt täällä studiossa. Näitä äksiä on täällä seinät täynnä. Mutta Surfing the Zeitchrist-levyn pohjat on ainakin joiltain osin purkissa. Korkki kiinni ja korkki auki. Korkki kiinni ja korkki auki. Kiitos ja hei. Mua kun ei mulla mitään salattavaa. Ei mullakaan. Saa sitä Jannelle vaan. All right. Mä oon siirtynyt istumaan sen tuon edistystä. Ei oo pakko. Tuli taas vieraita. Kaikki menee suoraan nettiin. Superpastin superfoorumi. Kai nyt. Superstrippas. Tämä mennään sitten Tuun Dramatiksin sivuille. Ei. Oliko tämä nyt joku vitsi vai? No, ei me oikeasti levyä tehdä. Tulit nyt vaan tänne strippaan. Aiku tosi TV. Yeah. Catering. Ota joo vaan jos haluat. Siinä on kaiken näköistä. Miten menee? No, aika silleen mallillaan ollaan, että tässä on aika monta rastia tullut. Että oletteko ehtinyt yhtään niin kuin soittavaa, että olette vaan kuvannut koko ajan? Ollaan me yksi musavideo kuvattu. Sitten oli vähän vitun hyvä. Varmaan näet joku päivä tuolla. YouTubesta. YouTubesta ja MTVltä varmaan se tuolla taas ihan saman. Lassin soolomatskuun nimittäin. Ei. Mä tsekkaan. Varmasti. Laadutut.
ottaa ton läppää. Yes. Hassu, mä näen sitä, että silleen niinku alakulmasta mun soitan koko ajan siellä. Paskaa. Ihan hirveä se on. Mä otan aika huikat niissä. Ainakin tähän mennessä loppu. Sano toi uudelleen, mä en ymmärtänyt. Joo. Niin joo, silleen joo. Joo, ne pitää vaan aika erotellusti varmaan soittaa. Joo. Rough. In the jungle. Se meni aika hyvin jo. Heti perää toinen. Jes. Jos se on yhden vielä, niin sit se on siinä. Kelatka. Thank you.
läppää. Mikko! Mitä? Nyt lähtö. Jatsia. Rokin päälle. Selkeästi. 101 kesäfestari lisää. Tää pitää ehdottomasti tulla levyjulkkarin keikalle veivaan tohon biisiin. Ne. Tästä on eksklusiivinen. Kiitos. Laulut vaan pois ja torvee sinne. Soolaa vaan. Kumpi se on? Siis se on kumpikin. Kumpikin, okei. Okay. Mitäs me haluatko me liikota kumpikin? Nyt mä kuulen. Yes.
Me mennään silleen, sä oot varmaan kuulostavia, mutta silleen, että kun meitsi on just lopettamaisellaan, niin sitten pitää switch, kun mun loppuu happi. Alright, tehän aloitat sä. Mä voin aloittaa. Ota sä vaikka vähän taustan, että eikö, niin mä voin vetää. Mä vedän varmaan tänne ja takaisin, sä voisit aloittaa sieltä, että mä tulen pois sieltä. Siis yleensä mulle, mitä sä kelasit, niin kun et on heavy tästä. Mä oon kunnon kähinää sä. Mä oon musta niinku ihan vittu niinku kaikki pelit. Noniin. Mennäänkö narulle? Alright. Vittu kuvata tän. Mitä järkeä vittu. Eikä se ollu siinä. Tää varmaan myy miljoonia tää levy. Tosi hyvä kuulosti jätkät. Mikko, oliks siinä? Kiitos.